No niin, tervetuloa meidän RDC-kisastudio OSM:n merkeissä. Tänään kisastudion isäntänä toimin minä, eli Lasse, edellisen videon päätähti, ja avustavana ohjaajana on kapteeni Harri Ville. Ja tänään meillä on esittelyssä meidän kokeneempaa kaarti- ja pakkikalustosta Ari Lelu Lemettinen numerolla 42 sekä Mikko Aspelund numerolla 78. Molempien vahvuutena edelleen löytyy liike, josta voidaan pikkusen katsoa demoa videolta, mutta alkuun meiltä löytyy pieni demonstraatio tuosta flappitaululta, että mitä siinä tulevalla videolla tulee tapahtumaan. Ja videollahan käy niin, että meillä on pieni mylly omassa päädyssä. Mä oon siinä allekirjoittaneena Arin pakkiparina ja mä oon itse vähän pallossa kiinni siinä, kun Arilla on vaihto mennyt pikkasen pitkäksi ja jalat loppuu kesken ja Ari lähtee tulee vaihtoon. Ari unohtaa siinä vaiheessa oman pelaajan tonne maalin nurkalle. Katsotaan pieni pätkä video. Siellä nähdään allekirjoittanut pallossa ja puoli vaihtui ja mylly niin kutsutusti maaliessa. Ja Arin liike siellä, voitte katsoa numero 42 jääty tuonne taakse vähän piiloon, mutta siellä kuitenkin kyykistelee edelleen hyvävoimaisena. Nyt kuitenkin rupeaa näyttää siltä, että Arilla loppuu jalat ja hän tulee vaihtoon. Ja tähän väliin otetaan stoppi. Eli tässä allekirjoittanut pallossa, mutta Arilla on pohkeet sen verran hapoilla. Hän jättää oman miehen tuonne. Eihän näin voi tapahtua näissä matseissa. Jätkä tulee vaihtoon sieltä. Ja siellä on erittäin hyvä maalintekotilanne vastustajalla. Ei tää ole Laksille tää homma. Ei pysty kapteenin kantaa katsoa tällaista. Ei kapteeni. Ja voitaisiin seuraavana käydä pikkusen läpi toista meidän kokeneempaa puolustaja yli 3-vittoisesta Aspelundin Mikin numerolla 78. Ja otetaan ihan pieni demonstraatio tähän ennen videota. Piirtoheittimeltä. Meillä on siinä hyvä hyökkäys menossa. Hyökkäys päässä siis ollaan ja tuolla on maali ja Mikki on täällä pakkipaikalla tukemassa hyökkäystä. Ja siellä voidaan nähdä liike Mikillä, erittäin vahva hyökkäyssuuntaan. Ees taas elää pallon mukana, pallo liikkuu täällä. Mikki sahaa samalla tavalla kuin Xavi vetää Barcelonan paidassa. Kilometriä kertyy suurin piirtein sama määrä matsia kohden. Ja sen jälkeen tilanne purkautuu pikkusen, menetetään pallo. Tulee pitkä ristipallo tänne nurkkaan, jossa Mikki pikkasen tulee askeleen perässä, mutta hoitaa tilanteen kovuudella. Voidaan katsoa video esimerkiksi. Tässä nähdään numerolla 78. Mikki tukee hyökkäystä liikkeellä. Nyt menetettiin pallo, pikkusen puolustusasetelmia. Sieltä kun kaveri lähtee hyökkäämään, niin tulee pieni ristipallo nurkkaan ja Aspelund hoitaa. Saisiko siihen stoppi? Siinä nähdään, että Mikki on askeleen perässä tällä hetkellä, mutta kovuutta löytyy tilanteessa. Katsotaan loppuun, miten tässä käy. Näin Mikki hoitaa. Seuraavana voitaisiin... Otetaan pikku pätkä tuolta VHS-puolelta. Joo, VHS-puolelta. Yksi näyte löytyy myös sieltä, otetaan vanhemmista vehkeistä. Otetaan vaikka tuo kakkosnäyte. Otetaan siihen ruutu pyörimään ja